Helsinki-Vantaan lentoasemalta matkaa uutta kolmosmoottoritietä on 40 minuuttia. Riihimäen rautatieasemalta matkaa on 10 minuuttia. Tervahovin kokoussali. Tervahovissa on 4 salia, joista 3 on yhdistettävissä yhdeksi toimivaksi tilaksi eri tarkoituksiin. Kaikki ovet ovat äänieristettyjä, joten kussakin salissa on tarvittaessa oma rauha sekä seurustella että työskennellä. Kaikissa saleissa on käytettävissä nykyaikainen AV-tekniikka. Baari Suruttomasta pääsee kesäisin kummallekin terassille. Tornikabinettiin pienehkö ryhmä sopii mainiosti viettämään intiimiä hetkeä ja ihastelemaan koko Tervahovin alueen maisemaa lintuperspektiivistä. Itse kartanohotellissa on 4 majoitustilaa, joista ateljeesviitti on kaunis, monimuotoinen huoneisto. Patruunan sviitti on suuri, omalla keittiöllä varustettu huoneisto. Matilda on omalla parvekkeella varustettu hotellihuone. Nikolai on Tervahovin varaisäntä ja erityisesti lasten mieleen. Majoitustiloista valtaosan muodostavat Tervahovissa 20 luksushuvilaa rantamaisemassa. Omenapuut ja marjapensaat kuuluvat miljööseen. Huvilat ovat sävysävyn sisustettuja. Yhteysmahdollisuudet ulkomaailmaan ovat nykyaikaiset. TV, satelliittiyhteyksin, video, puhelin ja datayhteydet joka huvilasta. Huviloissa on varaavat takat ja takkapuut toimitetaan huvilan terassille. 27,5 neliön parvella on 4 vuodepaikkaa. Huviloissa on 2 makuuhuonetta, joissa kummassakin 2 vuodepaikkaa. Täydellisesti varustettu keittokomore astioineen mahdollistaa mainiot makuelämykset. Huvilat on varustettu omalla saunalla, pyykkikoneella ja sähköisellä kuivauskaapilla. Toinen tilaus saunoista on aidolla kiukalla varustettu puulämmitteinen rantasauna, jonka terassi on veden päällä. Näin terassilta voi suoraan pulahtaa alasjärveen uimaan. Rantasaunassa on A-oikeudet ja se toimii myös inspiroivana ryhmätyötilana tarvittaessa. Kalastusmahdollisuudet, veneiden, kanoottien ja surffilautojen käyttö alasjärvellä kuuluvat Tervahovin palveluihin ja harrastusmahdollisuuksiisi. Toinen tilaus saunoista on kartanohotellissa ja varustettu porealtaalla. Erinomainen sauna pienehköille ryhmille. Lähistöllä voit keilata, pelata golfia ja lasketella Kalpalinnan maan kuuluilla rinteillä, sillä myös nämä kuuluvat Tervahovin palveluihin ja lisäävät elämyksesi määrää ja laatua Tervahovissa. Huvilan pihasta voit lähteä kuntopolulle ja valaistulle ladulle. Tervahovin vastarannalla on kesäisin lasten peuhapaikka jännittävine laitteineen. Voit
hankkia myös lomaosakkeen Tervahovista. Kysy tuottoisia Tervahovin lomaosakkeita. Olette sydämellisesti tervetulleet Tervahovin kokous- ja lomamaailmaan. Tervetuloa Tervahovin kokous- ja lomamaailmaan. Kokous- ja lomahotelli Tervahovi sijaitsee Alasjärven rannalla, alle tunnin matkan päässä pääkaupunkiseudulta Tervakoskella. Helsinki-Vantaa lentoasemalta matkaa uutta kolmosmoottoritietä on 40 minuuttia. Riihimäen rautatieasemalta matkaa on 10 minuuttia. Tervahovin kokoussali. Tervahovissa on 4 salia, joista 3 on yhdistettävissä yhdeksi toimivaksi tilaksi eri tarkoituksiin. Kaikki ovet ovat äänieristettyjä, joten kussakin salissa on tarvittaessa oma rauha sekä seurustella että työskennellä. Kaikissa saleissa on käytettävissä nykyaikainen AV-tekniikka. Baari Suruttomasta pääsee kesäisin kummallekin terassille. Tornikabinettiin pienehkö ryhmä sopii mainiosti viettämään intiimiä hetkeä ja ihastelemaan koko Tervahovin alueen maisemaa lintuperspektiivistä. Itse kartanohotellissa on 4 majoitustilaa, joista ateljeesviitti on kaunis, monimuotoinen huoneisto. Patruunan sviitti on suuri, omalla keittiöllä varustettu huoneisto. Matilda on omalla parvekkeella varustettu hotellihuone. Nikolai on Tervahovin varaisäntä ja erityisesti lasten mieleen. Majoitustiloista valtaosan muodostavat Tervahovissa 20 luksushuvilaa rantamaisemassa. Omenapuut ja marjapensaat kuuluvat miljööseen. Huvilat ovat sävysävyyn sisustettuja. Yhteysmahdollisuudet ulkomaailmaan ovat nykyaikaiset. TV, satelliittiyhteyksin, video, puhelin ja datayhteydet joka huvilasta. Huviloissa on varaavat takat ja takkapuut toimitetaan huvilan terassille. 27,5 neliön parvella on 4 vuodepaikkaa. Huviloissa on 2 makuuhuonetta, joissa kummassakin 2 vuodepaikkaa. Täydellisesti varustettu keittokomore astioineen mahdollistaa mainiot makuelämykset. Huvilat on varustettu omalla saunalla, pyykkikoneella ja sähköisellä kuivauskaapilla. Toinen tilaus saunoista on aidolla kiukalla varustettu puulämmitteinen rantasauna, jonka terassi on veden päällä. Näin terassilta voi suoraan pulahtaa Alasjärveen uimaan.
Rantasaunassa on A-oikeudet ja se toimii myös inspiroivana ryhmätyötilana tarvittaessa. Kalastusmahdollisuudet, veneiden, kanoottien ja surffilautojen käyttö Alasjärvellä kuuluvat Tervahovin palveluihin ja harrastusmahdollisuuksiisi. Toinen tilaussaunoista on Kartano hotellissa ja varustettu Pore-altaalla. Erinomainen sauna pienehköille ryhmille. Lähistöllä voit keilata, pelata golfia ja lasketella Kalpalinnan maan kuululla rinteillä, sillä myös nämä kuuluvat Tervahovin palveluihin ja lisäävät elämyksesi määrää ja laatua Tervahovissa. Huvilan pihasta voit lähteä kuntopolulle ja valaistulle ladulle. Tervahovin vastarannalla on kesäisin lasten peuhapaikka jännittävine laitteineen. Voit hankkia myös lomaosakkeen Tervahovista. Kysy tuottoisia Tervahovin lomaosakkeita. Olette sydämellisesti tervetulleet Tervahoven kokous- ja lomamaailmaan. Tervetuloa Tervahovin kokous- ja lomamaailmaan. Kokous- ja lomahotelli Tervahovi sijaitsee Alasjärven rannalla, alle tunnin matkan päässä pääkaupunkiseudulta Tervakoskelta.